Tervetuloa Inkooseen. Tämä opastus koostuu kahdesta osasta. Inko ennen ja nyt sekä Gammel Gordonin kotiseutumuseo. Westnylenska kulttuursamfundet on laatinut opastuksen EU-projektina. Inko. Inko ulottuu Lohjan harjun etelärinteiltä Porkkalanlahdelle ja Avomerelle. Rannikkoa reunustaa monimuotoinen saaristo, jonka lounaassa muodostaa Barsundin saariston yhden läntisen Uudenmaan helmistä. Kunnassa on lukuisia vapaa-ajan asuntoja ja kesäaikaan väestömäärä moninkertaistuu. Vakituisten asukkaiden määrä on lähes 6000, joista puolet asuu kirkonkylässä Inkoonjoen suulla. Kesäisin vierailija voi vapaasti valita kahviloiden ja ravintoloiden välillä, Muun muassa kaksinkertaisen rallin maailmanmesteri Markus Grönholmin 2007 avaamassa ostoskeskuksessa. Kirkonkylän muita nähtävyyksiä ovat kotiseutumuseo Gammelgorden, joka perustettiin 1936 ja nykyään koostuu parista kymmenestä talonpoikaa esineistöineen. Museo sijaitsee kirkkoa vastapäätä joen toisella puolella. Inkoossa on ollut asutusta kivikaudesta lähtien. Elisaari Varsundin saaristossa sijainnee maamme eteläisin 5500 vuotta vanha kivikautinen asujaimisto. Vanhin merkintä kirjallisissa lähteissä lienee Vikingkin kuninkaan pyhän Olavin rantautuminen Inkooseen vuoden 1008 tienoilla. Islantilaisen runoilijan ja historian kirjoittajan Snorri Sturlsonin mukaan kuningas Olavi miehineen rantautui Herdalarin kylän lähistöllä jossain Suomenlahden pohjoisrannalla jota viikinkiailla kutsuttiin Bolagod siidaniksi Herdalarin kylän uskotaan olevan sama paikkakunta kuin nykyinen Hirdal Fagervikin eteläpuolella. Olavi seurueineen nousi maihin tarkoituksenaan ryöstää kylän rikkaudet. Asukkaita oli kuitenkin varoitettu ennakolta viikinkien etenemisestä, kylä tyhjennettiin ja kyläläiset asettuivat väijyksiin metsään. Olavin sotajoukon palatessa autiosta Herdaalan kylästä sen asukkaat hyökkäsivät kuninkaan sotilaiden kimppuun ja monet sotilaista kaatuivat tai haavoittuivat yrittäessään palata aluksiinsa. 1200-luvun alussa ruotsalaisten uudisasutus voimistui. Inko mainitaan kirjallisissa lähteissä ensimmäisen kerran 1335. Nykyinen harmaa kivikirkko pystytettiin 1500-luvun vaihteessa. Vain muutamaa vuotta myöhemmin tanskalaiset ryöstivät sen levottomina Kalmarin unionin aikoina jolloin tanskalaiset riehuivat uusmaalaisilla rannikkoseuduilla. Fagervikin rautaruukki perustettiin 1646 ja siitä kehittyi 1700-luvulla yksi maamme johtavista ruukeista lähinnä siksi, että sillä oli monopoliasema rautapellin valmistuksessa koko Ruotsissa. Venäjän vallattua Suomen 1809 kaupankäynti luonnollisesti väheni ja 1903 ruukki lakkautettiin. Suomen ensimmäisten perunoiden kerrotaan istutetun Fagerviikissä. 1700-luvulla Pommerin sotaan osallistuneiden sotilaiden arvellaan tuoneen perunoita kotiinsa. Siksi Inkoota kutsutaankin perunakunnaksi, jossa voi maistaa paikallista erikoisuutta perunapuuroa. Fagervikin idylli punamullattuine puukirkkoineen ja kivisine keltaisine kartanolinnoineen, josta avautuu näkymä Ruukinjärvelle, on eräs maamme parhaiten säilyneistä 1700-luvun miljöistä. Paikakunta sijaitsee keskiaikaisen Turusta Viipuriin vievän kuninkaantien eteläisellä puolen. Ruukin yhdyskunnan halki kulkeva lähes kilometrin pituinen tienpätkä on saanut museotien statuksen. Fagerviikistä johtaa tie alas Barsundiin. Siellä on kapea salmi, jonka halki kesäisin kulkee satoja vapaa-ajan veneitä päivittäin. Venäjän sodan aikana 1700-luvun loppupuolella Inkoossa käytiin meritaistelu Elisaaren salmella. Venäläinen 17. aluksen vahvuinen merilaivasto pyrki syksyllä 1789 tunkeutumaan salmeen, jota ruotsalaiset alukset ja tykistö puolustivat. Venäläisten päämääränä oli tunkeutua Barsundiin ja katkaista rannikkotie, jota ruotsin armeija käytti kuljetuksiinsa. Hyökkäys uhkasi myös Vagerviikkia. Venäläisten ylivalta oli niin suuri, että puolustajien täytyy peräytyä. Ruotsalaisjoukot saivat lisäjoukkoja Gustav Maurits Armfeltiltä, joka hyökkäsi venäläisiä vastaan 500 miehen voimin ja ajoi heidät pois. Suomesta kotoisin oleva Armfelt oli historiamme vaikutusvaltaisimpia miehiä ja ystävä sekä Ruotsin vallan aikaisen Kustaa kolmannen että Venäjän vallan aikaisen Aleksandari ensimmäisen kanssa. Inkoossa on 1900-luvun verilöylyjen jälkeisiä joukkohautoja. Vestankvarnin maatalouskoulun lähelle pystytettiin muistomerkki 1952 vuoden 1918 sisällissodan joukkohaudalle. Yhteensä 62 punakaartilaista teloitettiin ja useimmat saivat sieltä viimeisen leposiansa. Muistomerkin on muotoillut Aimo Tukiainen, sama taiteilija, joka teki Mannerheimin ratsasta ja patsaan Helsinkiin tienviitta kantatie 51 varrella osoittaa syrjässä sijaitsevalle paikalle. Toinen toisen maailmansodan jälkeinen joukkohauta sijaitsee Fagerössä. Nykyisin vain harvalukuiset ruusupensaat ovat jääneet jäljelle muistuttamaan niistä saksalaisista, jotka menehtyivät näillä vesillä joulukuussa 1944, jolloin kaksi 600 miehen hävittäjä alusta osui miinoihin. Jäännökset on siirretty saksalaissotilaiden Vantaan Honkanummen hautausmaalle, jossa 201 Fagerö-katastrofin uhria nykyään lepää. Idempänä Kantatien 51 varrella sijaitsee Inkoon toiseksi suurin kylä Degerby. Sillä oli vuodesta 1747 puukirkko, joka 1932 korvattiin kivikirkolla Berte likvistin piirustusten mukaan. Myös tämä kirkko joutui ilkivallan kohteeksi, kun silloinen Degerbyn kunta liitettiin Porkkalaan joka 1944 vuokrattiin Neuvostoliitolle 50 vuodeksi. Alue palautettiin kuitenkin jo 1956, mutta Degerbyn kuntaa ei perustettu uudelleen, vaan se liitettiin Inkooseen. Siellä sijaitsee myös Degerbyn Igor, museo, joka valaisee venäläisen laivastotukikohdan historiaa. Gammelgorden. Gammelgorden museo perustettiin vuonna 1936 Inkon kunnan 600-vuotisjuhlan yhteydessä. Kantavana ajatuksena oli esitellä tuleville sukupolville miten ennen vanhaan tehtiin työtä, elettiin ja asuttiin. Rakennukset yli 20 kappaletta, kaikki esineet ja työvälineet on kerätty vuosien varrella ympäri Inkoota. Kaikilla on oma tarinansa. Ajatuksen kotiseutumuseon perustamisesta esitti eläinlääkäri Uula Westman. Kunnan valtuusto nimesi 1936 museolautakunnan, joka saattoi vain todeta työn jo aloitetun, sillä Uula Westman oli kerännyt joukon esineitä yksityisesti. Seuraavana vuonna valtuusto osoitti paikan pellolta Hagalundin tilan pohjoispuolelta. Gammelgården jäisi kunnan omistukseen, mutta sitä hoidettaisiin vapaaehtoisvoimin. Ulla Westman alkoi innokkaasti toteuttaa visiotaan museosta, joka 1937 sai ensimmäisen lahjoituksensa Svartbekin tilalta, eli tuulimyllyn, joka pystytettiin viereiselle kalliolle. Neljänä seuraavana vuonna päärakennus tuli Fagervikin Illansista, hirsiliiteri Norbyystä, pikkuaittadaalista ja luhti Oolöstä. Talojen vanhat hirret numeroitiin, purettiin ja pystytettiin uudelleen gammelgordenille. Sitten väliin tuli sota ja inkoolaiset saivat muuta ajateltavaa. Vuosien 1949 ja 1974 välillä rakennettiin Sturramsjöstä peräisin oleva venevaja, pylväsaita Jöttersistä, savusauna Lampola Tähtelästä, hirsimakasiini Wilhelm Daalista, hirsilato Haagasta ja kyläpaja Lilbredsistä. Suurin piirtein tähän päättyi Ulla Westmanin runsas 30-vuotinen työ Gammel hyväksi. Tarkasteltaessa rakennusten sijoittelua päärakennuksen edustalle on selvästi nähtävissä, että se on tehty huolella. Seuraava tulisielu, Björn Hildeen, jatkoi museon rakentamista päärakennuksen taakse 1975. Tämän jälkeen rakennettiin Antakojan Liinkyllasta, Riihi Hemgordista, Johannesbergin koulu, Byskis Holmstugan, Pystokarlato, Navetta Fagervikista ja viimeisenä Luhti Espingistä 1995. Lähes 30 vuoden ajan Björn Hildeen työskenteli Gammelgården Svenner-yhdistyksen johdossa, rakentaen museosta nykyisen Vihreän Keitaan. Yhdistyksen toiminta päättyi 2004, ja nyt Gammelgårdenista huolehtii Inkoon museo- ja kotiseutuyhdistys parhaan taitonsa mukaan. Gammelgordenin rakennuksissa on yli 4000 luetteloitua esinettä, jotka muistuttavat ajasta, jolloin suuri osa työstä tehtiin käsivoimin. Ensimmäiset käytössä olleet koneet olivat rukkia ja mankeli. Koe ja nauti vanhoista ajoista Gammelgordenissa. Ole varovainen. Hauraat esineet vahingoittuvat helposti. Muita vierailun arvoisia museoita Inkoossa ovat Degerby Igor-museo, Malmtorpin talonpoikaismuseo, Torpin tykit sekä Stuuren kauppamuseo